Oi. Toi varmaan sattuu. Hei, tämän mä muistan. Hei! Se oli tulossa just siihen kohtaan, kun mä katkaisen 2 kättä kerralla. 2 kriittisessä kunnossa. 4 vakava aivotärähdys. Ja lopuilla murtuneita luita käsissä ja jaloissa. Kukaan ei kuollut. Tylsää. Tajuatko sinä edes, että miten vaikeaa tällaista on selittää paikallisille sairaaloille? Miksi ette vaan sano totuutta? Söpö tyttö tuli ja löi meitä. Onko tää jotenkin hauskaa sun mielestä? Sori, mä en kuunnellut. Vaimo laittoi just kuvan meidän tyttärestä, kun se oli kääntynyt selälle ja sillä oli hirveän hankala päästä takas vatsalle. Ja sit sen jälkeen... Mitä sä oikein selität? Ryhdistäydy nyt, mies. Meillä on täällä kriisi päällä. Hei, täytä mullekin. Oi, kun se on söpöä. Mitä sä teet täällä, kun sulla on tommonen kotona? En mä edes tiedä. No periaatteessahan mun pitäisikin olla lomalla, mutta oli kuulemma jotain tärkeetä. Ota, mulla on yksi toinen hyvä video vielä. En mä edes tiedä. Miten niin et tiedä? Eikö sä lukenut sitä viestiä, minkä mä lähetin sulle? No, se oli niin pitkää. En mä jaksanut. Pitäis laittaa noin pitkiä viestejä. Olis laittanut vaikka ääniviestin tai jotain. Ota, tässä on. Oi ei, miten joku voi olla noin sulonen? Mene nyt kotiisi ja anna tolle pusu munkin puolesta. No siis. Mä et oo todellakaan lähdössä yhtään mihinkään. Sä oot täällä, koska tää muija laittoi meidän koko jengi sairaalakuntoon. Mitä? Ei. Juu. Jopenkin. Joo. Jopenkin. Tää. Miten me saatiin toi kiinni? Siinä vaiheessa, kun mä pääsin paikalle, niin meidän koko porukka ja tää muija oli levinneenä lattialle. Jollain ilmeellä mä sain sen raahattua tänne, kun se oli vielä tajuttomana. Ja mitä sä oikein teet? Tää penkki on vaan vähän epämukava. Ja voisit lakata kutsumasta mua muijaksi. Ei oo kovin kiva termi. Se on kuule juuri sopiva termi sulle. Kaiken sen jälkeen, mitäs... Miksi me tästä puhutaan? Keskitytään nyt olennaiseen. Kuka sä oikein olet? Ja mitä ihmettä sä teet täällä? Onks sä Markun porukkaa? Marko? Marko Onninen? En. Poliisi? Ei. Ei poliisi tekisi ikinä tällaista jälkeen. Eikä mä en pidä teitä enää jännityksessä. Oikea termi olisi varmaan oman käden oikeuden harjoittaja. Oman käden oikeuden? Mä olisin voinut antaa poliisinkin hoidella tämän, mutta se ei olisi ollut yhtään niin hauskaa. Pitäisi nyt välillä saada vähän liikuntaa. Liikuntaa? Liikuntaa! Onks tää kaikki sulle vaan jotain saatanan leikkiä? No nyt kun tuli puheeksi, niin ehkä mun pitäisi aloittaa uusi harrastus. Mitä sä sanoit? Manninen. Mitä sä tiedät? Mä tiedän, että te vaikutatte pikkuporukalta, mutta oikeasti toimitte suoraan Mannisen alaisuudessa. Miksi mä olen täällä? Mä haluan tavata Mannisen. Eikä sä oikeasti ajattelet, että Manninen tulisi tänne? Nyt hiljaa. Okei. Mä voin soittaa. Mutta mä en voi luvata mitään. Se riittää. Mainitse satamakeikka. Okei. Satama. Ja hei. Koita nyt keskittyä edes sen aikaa, kun mä oon poissa. Yes, sir.
Niin, oliko sulla lisää niitä vauvakuvia? Ne oli niin pirun sulosia. Todellakin on. Tiedätkö, just eilen... Ei. Ehkä mun olisi kerrankin hyvä keskittyä. Mitä mä voisin tehdä? No, sä oot kyllä oikeassa. Oota, mulla on joku 1 000 000 näitä kuvia. Mun isä oli muuten myös osa rikollisjärjestöä. Ihan totta. Se oli aikamoista. Ei koskaan voinut olla varma, että milloin se tulee kotiin. Ja aina kun oli jotain sovittua, niin yhtäkkiä tulikin jotain muuta menoa päälle. Mä en oikein tiedä, mitä mun pitäisi tosta ajatella. Ota se ehkä varoittavana esimerkkinä. Oliko sulla niitä kuvia? Ei vielä. Se oli mun elämäni onnellisin päivä, kun äiti päätti jättää sen paskaleen. Ja sinäkin. Sulla olisi ollut mahdollisuus jäädä pois tästä kaikesta, mutta ei, siinä sä vaan oot. Hei nyt sitten mitä sä oikein teet? Juu. Joo. Selvä homma. Nähdään sitten. Nyt sitten mitä sä oikein teet? Ei. Slipping back in the darkness again. Slipping back in the darkness again. I'm slipping back into the darkness again. Slipping back into the darkness again. Pian nähdään. Iskä. I wanna watch it burn.